Morjes, urheiluhiero Jolkkala tässä, terve. Takana on Keuruu järve, oliko tänne Keurusselkä. Mun tämmönen kesäspesiaali tässä. Ja aiheena nyt on varpaat ja jalkaterät. Ja aloitetaan vaikka siitä, että mä heitän sulle kysymyksen. Milloin viimeksi, tai ootko koskaan treenannut varpaita, jalkaterää tai edes nilkkaa? Jos oot käynyt jossain ohjatulla jumppatunnilla tai joku on suunnitellut sulle jotain vaikka treeniohjelmaa tai muuta, niin ehkä siellä on ollut pikkasitaan pohjajumppaa tai pohkeen venyttelyä, mutta onko kiinnitetty huomiota siihen, miten jalkaterä ja varpaat toimii. Ja nyt tällä videolla käydään läpi ensinnäkin, minkä takia me ei näihin yleensä keskitytä, minkä takia nämä jää huomioimatta. Toiseksi, että millaisia vaivo-ongelmia voi tulla, jos se jalkaterä, varpaat, nilkka ei toimi kunnolla, ja sitten myös, mitä sille voi tehdä. Ja lähdetään liikenteeseen siitä, että minkä takia tänne nyt ei kiinnitetä huomiota. No, nykyään jos mietit alustoja, millä me kävellään, niin se on tasasta. Sisätiloilla meillä on pelkkää tasasta lattiaa. Sitten meillä on tasasta asfalttia. Se niin kun me liikutaan tasaisella, niin meillä Suomessa ei ole kovin paljon mitään mäkeä ynnä muuta. Ja sitten se on aina meillä on vedetty kaikki tiet ja muut ihan silleeksi tasaisesti. Jolloin se ei ole kovin haastava alusta jalalle, jolloin me ei tarvita kovin paljon jalkaterän liikkuvuutta tai älyttömästi nilkan liikkuvuutta, jotta me pärjättäisiin arjessa, joten se jää täysin huomioon. Mutta tässä on nyt se ongelma, että se jalkaterä, varpaat, nilkka vaikuttaa paljon meidän kehon toimintaan, vaikka me ei tarvita niin kuin kovin paljon välttämättä liikkuvuutta niin kuin nykyelämässä. Hyvä esimerkki, mitä mä käytän ihmisten kanssa jutellessa, mikä auttaa porukkaa hahmottaa, on se, että mietipä kuinka paljon ja monipuolisesti sä käytät sun käsiä. Kaikilla on aika hyvät niin kuin, sormet liikkuu, kädet liikkuu, ranteet liikkuu, minkä takia, koska me käytetään joka päivä erilaisiin asioihin näitä. Mutta nyt sama juttu, voit vaikka tätä videota katsellessa testata itsellä, niin sun varpaissa, että saatko sä levitettyä sun varpaa? Pystytkö sä nostamaan sun pottuvarpaan irti eri suuntaan kuin nämä muut varpaat? Pystytkö sä liikuttelemaan sun varpaita? Liikkuuko sulla jalkaterä yhtään mihinkään suuntaan? Onko jäykkää, kiristääkö, venyttääkö, tuleeko jotain kipuja, jossa kierrät nilkkaa? Aika monella se tilanne on se, että kun kysyy sille, että hei, saatko sä levitetty sun varpaat? Niin ensinnäkin voi olla se, että ne ei levity mihinkään, ei edes mene käsky täältä aivoista tänne varpaisiin, tai sitten alkaa lihakset kramppaamaan, kun niitä yritetäänkin liikuttaa niitä varpaita ja jalkaterän lihaksia. Ja nyt mietipä nyt sun sormia käsiä. Jos me ei käytettäisikään meidän käsiä mihinkään, me ei tehtäisi näillä yhtään mitään. Ne olisi joka päivä tällä tavalla. Me ei sen enempää käytettäisi meidän kämmeniä sormia, ne olisi tässä asennossa koko ajan. Kuinka jäykäksi nämä jäisi kaikki nämä nivelet täällä? Kuinka huono liikkuvuus ja hallinta meillä olisi meidän sormiin? Ja mites nyt sitten toimis olkapäät ja hartiat, kyynärpäät, jos täältä asti on ihan jäykkää, ei ole mitään tatsia siihen, miten nämä sormet liikkuu? Mietipä, kokeile vaikka nyt, että otat semmoisen semmoinen mielikuva, että mitä jos sun sormet olisi ihan töksi? Mitä jos sun kämmenet olisi ihan töksi? Nämä ei liiku, sä et pysty liikuttamaan, niin sä et pysty hallittamaan niitä. Mulla tulee heti semmoinen olo, että mulla niin menee olkapäät jäykäksi. Mulla tulee semmoinen tosi niin kuin tahmea olo koko ylävartalo. No, nyt me voidaan sitten jalassa miettiä. Meidän varpaat on ihan sama kuin meidän sormet. Meidän jalkaterä on sama kuin meidän kämmen. Meidän nilkka on sama kuin ranne. Polvi on sama kuin kyynärpää. Ja lonkka on sama kuin olkapää. No, kuinka paljon porukalla nyt sitten on niitä vaikka nilkan, polven ja lonkan ongelmia. Ja sitten totta kai siitä rakentuu selkää ja niin poispäin, ylöspäin sinne kroppaan. Voisiko olla, että täällä ihan pohjimmaisessa perustaspalikassa olisikin jotain kehitettävää, mistä se vyyhti lähtee purkautumaan? Mitä jos sä mietit, suurimman osan ajasta me liikutaan meidän jalkojen päällä. Ja painovoima vetää meitä alaspäin, jolloin se meidän ryhtiasento, miten me liikutaan, rakentuu aina jalkaterän päällä. Joten jos täällä on jotain häikkää, niin se on sama kuin rakennuksen perustassa on jotain häikkää. Ja kuten varmasti jokainen tietää, että jos rakennus rakennetaan huonolle, epätasaiselle perustalle, tai se perusta alkaa rakoille tai muuta, niin se koko talo alkaa mennä vinkkeliin ja
ja vuosien saatossa se alkaa menee rikki. Sama juttu nyt on tässä jalassa. Ja hyvät perustestit tosiaan se, että pystytkö levittämään sun varpaita yhtään? Pystytkö sä erottamaan, liikuttaa sun pottuvarvasta ilman, että sun muut varpaat liikkuu? Ja mitä jos sä pyörität sun nilkkaa täällä? Niin kuin, onko liikerataa? Onko se semmoista rentoa vapaata? Tuleeko kramppeja, kipua, venytyksen tunnetta? Onko semmoinen olo, että eihän mä niin kuin saa edes liikutettua? Eihän noi, niin kuin, et monesti varpaiden kohdalla etenkin jos, että sä yrität liikuttaa niitä, mutta sitten siellä ei tapahdu mitään. Eli se yhteys sieltä aivoista, käskytyksestä sinne lihaksille ei toimi, koska niitä ei ole käytetty. Ja esimerkiksi nämä kaikki lihaskalvoketjut tulee ihan täältä varpaista jalkaterästä koko kropan myötä ihan tänne niskaan asti. Joten ei ole ihme, että vaikka siellä ylempänä kropassa niska, selkä, olkapäät siellä asti prakaa, jos meillä perusta täällä pohjimmainen palikka on tukossa, eikä toimi. Ja se mitä tälle voi sitten tehdä, niin yksi on totta kai hyvä tehdä erilaisia jumppia varpaille jalkaterälle, alkaa herättelemään sitä yhteyttä aivoista sinne lihaksille, että niitä saa liikkumaan. Myös tehdä erilaisia liikkuvuusharjoituksia, esimerkiksi faskia hiertopallon kanssa on tosi hyvä hiero jalkapohja, millä saa tätä rentoutettua ja pikkuhiljaa liikkuvuutta avattua. Mutta sitten erittäin hyvä tapa, millä saa lisättyä, ilman että tarvii erikseen mitään jumpata, millä sä saat lisättyä sitä jalkaterä- ja varpaiden liikuntaa, on totta kai se, että siirrytään meidän niistä klohnoista kengistä, jotka lukitsee sen kaikkien liikkeen sieltä pois. Esimerkiksi tämmöiseen paljasjalkatossuun, mikä mahdollistaa sen jalan luontaisen liikkeen. Eli nyt jos sä mietit esimerkiksi, mietipä millaisia kenkiä sulla on. Kuinka paksu pohja niissä on? Jos sä lähdet niin kun vääntämään, kiertämään niitä, onko siellä mitään kiertoa? Yleensä ne on aika klohnoinen kengät, eli se on enemmän kuin semmoisen pienen lankun päällä kävelisi. Eli se ottaa kaiken liikkeen pois, mikä mahdollisesti tulisi, tai suurimman osan liikkeestä, mikä tulisi sinne jalkaterän pienelle lihakselle. Varpaat ei pääse käyttämään varpaita, kun se kengän kärki on tosi kapea. Niin sitten tosi hyvä juttu on esimerkiksi miettiä paljasjalkatossun hankkimista. Esimerkiksi mulla nyt tässä, kun kesäkelit tuli, mä oon käynyt aina aamuisin uimassa, ja nyt kun on lämpimät kelit, pystyy käyttämään tämmöistä ohkaisempaa tossua ilman, että jalka palelee, niin tämän hyvä puoli on se, että tämä joustaa joka suuntaan. Kuten näet, tämä taipuu ihan joka kohdasta. Jolloin sen sijaan, että se olisi semmoisen lankun päällä kävelemistä, niin kun kävelee, vaikka alusta olisi tasainen, niin se olisi ihan kuin paljaa jaloja menisi. Ja sitten kun tulee alustalle, missä on vaikka vähän soraa, kiveä, ehkä jotain keppiä, juurakkoa, tämmöinen epätasainen ranta tai muuta, niin tämä mahdollistaa sen, että se jalka pääsee liikkumaan kaikissa eri suunnissa, kaikissa eri asennoissa. Ja se lähtee haastamaan niitä kaikkia jalan eri pieniä niveliä, varpaat tulee ihan eri tavalla käyttöön. Ja jos olet joskus kävellyt, esimerkiksi nyt kesällä moni sitten kävelee vaikka paljaan jalon nurmikolla tai ehkä jossain siinä rantahietikolla, missä tulee se mukava tatsi sinne maahan ja jalka pääsee tekemään töitä, niin eikö tunnukin hyvältä? Kaikkien sen tasaisen alustan jälkeen ja niiden jäykkien kenkien käyttämisen jälkeen tuntuu jotenkin tosi vapauttavalta ja hyvältä kävellä paljon jaloa. Ongelma nyt sitten on se, että sitä pystyy tekemään lähinnä osaa nurtsilla ja tässä hiekalla ja jotenkin Suomessa suurimman osan vuodesta ei kävellä siellä rannalla tai nurmikolla. Niin sitten voi olla hyvä miettiä, että hei, että omasko sen paljasjalkatossun? Se voi ehkä olla siellä työpaikalla sisätossuna, semmoisen ihan kasuaalinen kävelytossuna. Ja etenkin näin kesäaikaan, niin esimerkiksi itsellä niin suurin syy, minkä takia ei tule enemmän mentyä paljaan jaloin, on se, että no sitten kun siellä on sitä soraa, kiveä, mitä jos siellä on ehkä joku pieni lasinsiru, niin se on vähän ihkeä sitten kävellä tuolla ihan paljaan jaloin. Mutta tämmöinen tossu, esimerkiksi tämä on kipukaupan toi Vapauta varpaat niminen tossu. Tässä on 5 mm pohja, eli se antaa tarpeeksi suojaa, että terävät kivet tai lasinsirut muut ei tule läpi, eli se jalka pysyy turvassa, mutta sitten tämä joustaa täysin joka suuntaan, jolloin se mahdollistaa sen jalan luontaisen liikkeen. Ja nämä etenkin on, tässä on tämmöinen verkkopäällinen, tämä on,
tämmöiselle kesäkeleelle aivan mainio kevyt hengittävä tossu jalalle. Ja näiden käytös on sitten totta kai se, että jos on se jalkaterä huonossa kondiksessa, jos on tosi jäykkä, sitä toimintaa ei ole paljon siellä, niin silloin kannattaa siirtyä näihin vähän totutellen. Et jos et ole koskaan käyttänyt tämmöisiä, ja sitten sä nappaat paljasjalka tuossa käyttöön, ja lähdet kävelemään ja käytät näitä kaikkialla, niin se on niin uusi ärsyke, erilainen ärsyke sinne jalalle, että sitten lihakset saattaa vetää niin kuin oudoksesta jumiin, pohjelihakset, jalkaterälihakset ei ole tarpeeksi vahvoja, jotta ne jaksaisi sen kaiken uuden kuormituksen, mikä niillä tulee. Et sit kannattaa ottaa testiin, ihan testaten silleen, että alkuun käyttää pikkosen, käy lyhyellä kävelyllä, katsoo mitä kroppa reagoi pikkuhiljaa lisää sitä määrää. Mutta itse on, kun on näitä paljasjalkajuttuja jonkun verran tehnyt, on treenannut jalkaterää, niin mä esimerkiksi aamulla, kun mä menen rannalle, matkaa joku puoli kilsaa vähän päälle, mä monesti juoksen sinne tai juoksen takaisin, jolloin mä otan ihan juoksuaskeliin, mikä on sitten totta kai jalalle rankempaa. Mutta jos oot kaivannut semmoista jalkateräystävällistä, semmoista luontaista toiminnallista tossua, on se sitten vaikka sinne sisätiloihin, vaikka töihin tai tämmöistä kesätossua, millä saa jalan luontaista liikettä, sitä kautta parannettua sitä kehon toiminnallisuutta, niin tässä on hyvä vaihtoehto. Ja monesti näissä paljasjalkatossuissa nyt on se ihmeellinen juttu, että nämä on aika yksinkertaisia kapistuksia, mutta hinta on reippaasti yli 100. Se on semmoinen trenditossu, millä monesti rahastetaan. Mutta tällä hetkellä kipukaupassa tämä vapaata varpaat tossu maksaa vain 60€. Ja koodilla eroon jumeista saat ilmaiset toimitukset. Mä laitan tähän videon alapuolelle linkin heidän verkkokauppaan, mistä voit käydä tutustumaan tähän tossuun, jos tuntuu siltä, että hei, tämä voisi olla hyvä. Ja muut tarvittavat lisätiedot, ja voipi olla, että tästä nyt aiheesta, kun tuli jutelleeksi, niin saatan kuvata muutaman lisävideon. Mutta se ydinjuttu tosiaan on nyt se, että jos sä mietit sitä normikenkää, sä voit kokeilla, käy hakea sieltä eteisestä vaikka nyt se kenkä, tai jos sulla on kenkä jalat, niin otat se irti, ja kokeile, kuinka paljon se joustaa. Jos sulla nyt on joku kesäkenkä jalat, ne on yleensä ohkaisempi pohjaisiin, ne voi joustaa. Siellä on yleensä jonkun verran tässä suunnassa pientä joustoa. Ehkä sä saat täältä päkien kohdalta vähän taitettua. Mutta pointti just tässä paljasjalkatossussa on se, että tämä joustaa joka kohdasta. Tämä voi kääntää vaikka ihan pienelle mytylle, ihan mistä tahansa kohtaa saa väänneltyä tätä. Joten liikut millä tahansa alustalla, niin sun jalkaterä pääsee liikkuu luonnollisesti. Sä pääset treenaamaan niitä kaikki pikkulihaksia. Ja parasta tässä on just se, että sun ei tarvitse erikseen tehdä mitään ihmejumppaa. Kunhan kävelet paljaan jaloin, tai jos et pysty paljaan jaloin, niin se toisiksi paras vaihtoehto sen tossun kanssa. Mutta tosiaan mä laitan linkin tuohon videon lisätietoihin. Voit käydä tutustumassa. Ja ainakin itselle tämä tossu oli semmoinen, että tämä tuli ehdottomasti nyt kesäkeleellä niinku käyttöön. Tämä on nyt mun päätossuksi siirtynyt. Ja tuossa myös mun vaimoni, kun hän näitä kokeili pari kertaa, niin hän oli silleen, että hänkin haluaa nämä tossut. Että on niin mahtava kulkea tuossa ulkona. Mutta tosiaan. Ei mitään, nähdään seuraavilla videoilla, ja nyt kun mulla on tää hieno rantamaisema tässä, niin saatana aiheesta kuvata pari ekstra videotakin. Palaillaan, morjes!